Oikein pyöriskelen. Mut en mä keksi mitään tekemistä. Ja mulla alkoi koulu ja niin edelleen. Leffa on kiinni ja kaikkea. Hetkinen. Jos nyt on kesä. Niin. Voi mennä rannalle, rannalle. Mä puen aurinkolasit ja lähden pialle, uhu. Nyt on parempi. Lähdenpäs nyt sinne. Näin. Täällä on ehkä vähän erilaista kuin kuuluisin, mutta eihän se minua haittaakaan. Jee, täällä on uimapaikka. Hyi, että täällä on muuta vettä. La la la, kesä on niin ihanaa. La la la. La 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 la. Missä se siilin koti on? Tuolla jossakin jo. La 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 la. Olen koulun henki. Koulu? Ai, ei se ole vielä alkanut. Minä olen koulun henki. Aha, ei se mua kiinnosta. Yeah. Sinun täytyy lähteä kouluun, joku alkaa huomenna. Pam pam pam. Kuule sinä. Mikä esittää joku märehtivä lehmä? Häivy sinne. Alkaakohan se koulu? Voi voi. No, ehkä mun pitää lähteä. Minä huijasin. Koulu alkaa vasta viikon päästä. Mitä siellä on? Siili! Olen koulun henki.